Se on viimein valmis! Tulkaa katsomaan! Mikä on viimein valmis? Onks kakasis tullut keksiä? Mitäs me vaan mentäis? Istuuks kaikki nyt mukavasti? Suki, siirrä sun takkii! Heti kun Mallu siirtää peffansa! Anteeks, mitä? Sä istut mun takin päällä! Shhh! Se alkaa! No niin, aloitetaanpa täältä alhaalta. Ensimmäiseksi meillä on pääsivu. Tänne tulee kaikki uutiset, päivitykset ja ilmoitukset. Jos teillä on jotain sanottavaa tai kommentoitavaa, niin painatte vain otsikkoa, niin se vie teidät uudelle sivulle, missä voitte kommentoida kirjoitusta. Otsikon vieressä lukee, miten monta kommenttia on kyseiselle otsikolle annettu. Seuraavaksi on usein kysytyt kysymykset. Tässä näkyy kysymyskategoriat. Ja tässä itse kysymykset. Kun painaa jotain kysymystä, niin teidät automaattisesti ohjataan oikeaan kohtaan. Ja sitten työn alla -osio. Tällä näkyy, mitkä videot ovat tällä hetkellä työn alla. Kun kaikki kohdat ovat 100%, niin video on valmis. Tämä ikoni edustaa Vapaat hahmot-sivua. Sarja, mihin hahmo kuuluu. Info. Tässä kohtaa voi lukea hahmon nimi, jotain erityispiirteitä, kuten murre tai puhevika. Jos teidän pitää dubata jokin tietty lause, niin se lause kirjoitetaan tähän kohtaan, joten muistakaa lukea tämä kohta. Kuva. Repliikkien määrä, mikäli tiedossa. Status, kertoo mikäli hahmo on vapaa vai ei. Hae rooliin. Kun olet sisään kirjautunut, niin tänne alas ilmestyy hae-nappi. Kun painat sitä, voit lähettää hakemuksesi. Ja sitten dubbaajat. Dubbaajan nimi, muutama rooli, mitä hän on tehnyt, ja mahdollisesti kuva. Mikäli painat nimeä tai kuvaa, niin sinut viedään dubbaajan sivuille. Tällä sivulla näkyy, mitäs täällä näkyy? Täällä näkyy dubbaajan nimi, ja sitten tässä alhaalla on infotekstiä, mikäli hän haluaa kertoa jotain itsestään. Ja sitten, jos hän on ladannut äänileikkeen, niin se ilmestyy tähän alas. Tässä ovat kaikki hänen roolinsa. Ja sitten dubit. Sarja, nimi. Katso, kun painat tätä, niin sinut viedään sivulle, mistä voit katsoa kyseisen jakson. Kun painat infoa kohtaa, niin esille popsahtaa tällainen hieno ruutu, missä on tekstiä. Ja infoa. Ota yhteyttä. Vieras kirja tänne voi kirjoittaa viestejä. Lataa sivu. YouTube-ikoni vie teidät YouTube-sivulle. Kirjaudu sisään. Tältä sivulta voit kirjautua sisään. Mikäli et ole rekisteröitynyt, niin tee se ensin. Mikäli et näe tätä hienoa pientä kuvaa tässä, niin käytä toista selainta. Kun rekisteröidyt, niin saat aktivointiviestin. Tämä viesti on mitä suurimmalla todennäköisyydellä roskapostissasi. Kun olet kirjautunut sisään, niin tänne alas tulee kaksi uutta ikonia. Ensimmäinen on kirjaudu ulos. Toinen on oma sivu. Omalla sivullasi voit kirjoittaa pienen esittelyn itsestäsi. Voit ladata kuvan ja äänileikkeen. Ja sitten siirrytään tänne ylös. Vasemmassa laidassa tähän tulee aina uusin nortikkavideo. Ja oikeaan laitaan tulee uusin video. Ja nämä kolme tässä keskellä, niin ne sitten randomisti vaihtelee. Kun painat tekstiä, niin se vie sinut sivulle, mistä voit katsoa kyseisen videon. Mikäli painat kuvaa, niin sinut viedään dubit-sivuille kohtaan, missä kyseinen sarja on. Tässä ovat Mämmikunniaan uudet kotisivut. Ja osoite on www.mämmikunniaan.net 46.net. Milloin se alkaa? Niin mikä? Mun elokuva! Se oli tässä. Mitä? Eikö se ole mitään elokuvaa? Ei. Kuva. No tässä on hahmon kuva. Daa, senkin idiootti. Ja osoite on www.mämmikunniaan.net
46? Joo. Haa, Takikakashi. Hei, hei!